tikataan hidas vasen. Samat temput, pohjat paistaa, otetaan lemput. Huonot geenit alennus koristaa, niit ei huomaa kun otetaan juomaa. Huonot geenit alennus koristaa. Keskeltä vino, käytetty loppuun kaverinkin pino. Hyvin pyyhki, ei teet enää, kunhan et vaadi puhumaan enää. Huonot geenit alennus koristaa, niit ei huomaa kun otetaan juomaan. Huonot geenit alennus koristaa. Iskelmätähtiä ja tähti-iskelmiä ohjelmaan toivotellaan tervetulleeksi kaikki kuuntelijat taas mukaan. Täällä Liisa Hellevi ja Erkki Rantanen ja meidän taiteilijavieraammekin. Taas paljon toivottu taiteilijavieras ja vähän aikaa tässä on taas jo mennytkin, kun olemme saaneet kuulla, että mitä kaikkea on meidän tämä taiteilijavieras taas tehnyt. Ja uutta on tehnyt, niin kuin tässä saatte kuulla tämänkin tunnin aikana, mutta pitemmittä puheitta. Harri Kumpulainen, tervetuloa. Joo, kiitoksia. Ja taas on Harri uutta. Viimeksi sanoit, en muista, kerroitko tästä, että mitä uutta on tulossa, mutta paljon, tiesin, että paljon on tulossa, mutta nyt on kuitenkin, teille kuuntelijat voi nyt kertoa ja esittelemme teille. Minulla on tällainen CD, Koti-ikävä, Takarajan Karajan on sitten se, joka näitä esittää. Ja täällä on Jussi Ojuvan sävellyksiä, kaikki yhtä lukuun ottamatta, kaikki muut on Jussi Ojuvan sävellyksiä. Ja sanoituksissa on melkein, tai aika monissa on Jukka Tarkiaisen sanat, mutta on täällä Aulikki Oksasen sanat. Ja on, no näistä me kerromme kyllä tässä vielä. Ja Harri Kumpulaisenkin sanat on ainakin kolmessa, vai oli kahdessa kolmessa. No sekin selviää tämän tunnin aikana. Ja huonot geenit oli tämä aloituksemme, Jussi Ojuva ja Jukka Tarkiainen ja Jussi Ojuvan sovituskin tässä. Eikö molempien näköjään, molemmat on sovituksessa, niin Jussi Ojuva kuin Jukka Tarkiainenkin. Ja tämä on nyt ainakin viimeksi, kun olemme nähneet, niin tämä on tullut sen jälkeen. No tämä tuli nyt itse asiassa. Koti-ikävä levy on ilmestynyt syksyllä 2016. Ja tuossa nyt oli pieni virhe, että tekstit ei ole Jukka Tarkiaisen, paitsi tämä huonot geenit. Nimenomaan on pelkästään Jukka Tarkiaisen teksti ja se on itse asiassa levyn ainoa selkeästi iskelmä. Jaha, niin kuin täällä on tekstintekijöinä, täällä on useampia. Sävellyksessä on Jussi Ojuva, melkein muissa. Jussi on käytännössä säveltänyt nämä kaikki. Sovituksista isoin osa on Tarkiaisen Jukan. Osa on Jussin ja Jukan yhteissovituksia, mutta tekstintekijät on pääsääntöisesti suomalaisia runoilijoita. Kyllä. Eli tässä pojat käyttää semmoista termiä tuossa levyn takakannessa, että tämä bändi.
takarajan flirttailee suomalaisen lyriikan kanssa. Niinpä, kyllä. Ja sitä tämä on, että tämä huonot geenit ei varsinaista lyriikkaa, tämä on selkeästi tehty iskelmäksi. Mutta sitten kun näitä kuuntelin, ja kun siellä kuuntelijat nyt kuuntelette, niin kyllähän nämä runotkin, kyllähän ne iskelmästä käyvät sillä tavalla, että no ei ne nyt pelkkää iskelmä kyllä ei no, ne ole. On käsitelty siis musiikkina ikään kuin niin iskelmällisesti, niin. Mutta se ei muuta siis runoa iskelmäksi, vaikka se lauletaan iskelmällisesti ja esitetään iskelmällisesti, kyllä se pysyy runona. Kyllä se pysyy. Toki joskus mä oon törmännyt tämmöisiin kummajaisjuttuihin, että Aila Meriluoto aikoinaan, niin sehän oli aivan huulipyöreänä, kun Unto Mononen oli säveltänyt hänen runonsa Sydänkesä, joka hemetti hienoa runoa. Niin. Ja Mononen teki siitä hienon tangon, niin Aila Meriluoto meni ihan hämilleen ja sanoi, että ei hän tiennytkään, että hän on oikeastaan tangosanottaja. No niin. Että kyllä siinä runo ja iskelmä saattaa mennä vähän sekaisin, mutta ei se muuta sitä, että teksti on runo siitä huolimatta, että se lauletaan kuin iskelmä. Niin. Eli siinä on tämmöinen rajanylitys tavallaan iskelmän ja lyriikan välillä tapahtunut. Eli tämä aina sitten vähän pistää miettimään, että mikä se nyt on sitten sitä taidetta. Esimerkiksi tässä seuraava, kun soitetaan, niin on Aulikki Oksasen runo. Hevosen on valittava hevonen, joka on musta riemastuttava runo. Ja tämä on myös riemastuttava esitys. Ja muistan kyllä, kun mä soitin Aulikille, että saisinko mä tämän julkaisuoikeuden, eli luvan siis tallentaa tämmöisen jutun levylle, niin Aulikki hiukan epäröiden antoi ja sitten hän totesi, että te olette hulluja. Niin. No tämä Jussi Ojuva, miten hänelle tälle säveltäjälle, mitenköhän nämä runoukset tai runot ovat mahtaneet kulkeutua no, sinne? No itse asiassa sinun kauttako varmaan? Jussihan on runohullu ja mä olen toimittanut hänelle materiaalia, mutta Jussi on käynyt Sodankylän kirjastossa ja niin. Tilannut Rovaniemen kirjastosta runokokoelmia ja käytännössä nämä kaikki, mitä hän on tähän mennessä saanut levylle aikaisemmin ja nyt, niin ne on itse asiassa työväen lyriikkaa, eli työväen runoutta. Ja hän on toki oikein kiinnostunut nimenomaan tämmöistä työväenrunosta, mutta on sitten joukossa jonkun verran muutakin, eli taitaa se Jussi Ojuva olla yhtä omituinen persona kuin minäkin. Niin, mutta kuitenkin taas hieno äänite, erilainen taas kuin muut, ja tämä on nyt sinun tuottamana, eikö niin, että 11. 11 mun suoraan tuottama levy, että onhan mä sitten ollut monilla levyillä aikaisemmin niin kuin mukana. Niin, mukana kyllä. Osittain, mutta nyt itse asiassa 2000-luvulla mä oon tehnyt nämä 11 levyä. Ja lisää on varmasti vielä tulossakin. No en tiedä, sitten Jussi on jopa kyllä sanoa, että hänellä on valmiina 105 jo lisää. No niin, sieltä on muutama CD-levyllinen sitten tulossa, mutta niin kuin sanoit, niin laitetaanko nyt tämä hevosen on valittava hevonen? Se, nyt. Hevosen on valittava hevonen, rakastua ei sovi ihmisten. Se vie sinut piinaan ja hulluuteen. Paljon on tulisia tammoja, joista voit vaimon sä valita. On ihmisen lempi niin hatara. Kas kavio jalkaan ei sormus sovi, ja talliin tanssiais epenet. On äkkiä kiinni ihmisen on.
malliin tanssiais hepeneet. On äkkiä kiinni ihmisen opi ja turhaan hänestä haaveilet. Hevosen on valittava hevonen. Rakastua ei sovi ihmisten. Se vie sinut viinaan ja hulluuteen. Se vie sinut viinaan ja hulluuteen. Partaasi Karkantua.
Iskelmä tähti ja tähti iskelmä ohjelmaa täällä kuuntelette ja paljon toivottu taiteilija vieras ja olen kyllä melkein varmasti joka kerta sanonut, että en kaikkea edes tiedä, että miten tätä Harri Kumpulaista, mitä nimikettä hänestä käyttäisi, mutta aina Harri sanoi, että älä sano mitään, sano vaan, että hän on Harri Kumpulainen, mutta niin paljon monessa mukaan hän on, että en vieläkään ole pysynyt kaikissa perässä. On toimittaja, on kirjailija, on runoilija ja on tuottaja ja no, annetaan taas olla tässä lovessa, kun en tiedä taas, mitä siihen lisäisin muuta, mutta kaikkia mahdollista kuitenkin. Karkantua oli äsken kuultu ja tässä oli sitten Harri Kumpulaisen sanat ja nyt Harri vähän sen tästä. No tämä on tuota itse asiassa mun runoni 60-luvun lopuilta. Ja sen on säveltänyt silloin itse asiassa suoraan ajankohtaisesti, niin Unto Mononen silloin muinoin. Ja levytettiin tosi sitten vasta 2000-luvun puolella Unto Monosen sävellyksenä, mutta sitten Jussi Ojuva kuuli sen Monosen sävellyksen ja päätti, että hänpä säveltää sen uusiksi. Ja kun Mononen oli tehnyt siitä balladin, niin Jussi teki siitä vähän rock-tyyppisemmän jutun kaikin puolin. Ja kun Jussi esittää tässä levyssä oikeastaan kaikki, niin Jussilla on semmoinen karhempi tapaakin kyllä esittää kuin mitä se Monosen levytys, jonka sitten levytti Mikko Perkola, niin on. Nämä on täysin erilaisia. Se mua huvitti, että tässä Karkantuassa, Jussi on Ojuvan Karkantuassa puuttuu se, mikä siinä alkuperäisessä Mononen Karkantuassa oli niin kuin Emma Nummisen mielestä oleellista, niin Maurihan sanoi, että siinä on homoeroottinen sävy, mutta tästä se puuttuu. Eli se on esityksestä paljon kiinni, miten esittää ja totta kai sävellyksestä. Totta kai. Totta kai, no kumpaa nyt itse kummasta, niin kuin no, molemmista kyllä, pidät. Mä pidän kai molemmista niin. Ja tuota, tämä tuo mulla semmoista 60-luvun henkeä, siis, koska tällä oli vahva motiivi tällä runolla. Niin. Ja on edelleen se sama vahva motiivi, nyt sen voisi vaan niin kuin suunnata vähän uusiin tahoihin tämän moitteen, mitä tämä sisältää tämä teksti. Mutta en mä jaksa sitä ruveta tässä kertomaan sen enempää eikä politisoimaan. Niin. Mennään tuohon seuraavaan biisiin, joka on siis tämän levyn tämmöinen isoin pointti on oikeastaan se, että tämä sisältää ruotsalaisen runoilijan Dan Anderssonin vanhoja tekstejä sieltä 30-luvulta. Ja ne on ruotsalaista työväen lyriikkaa perinteeltään. Ja silloin aikoinaan on suomalainen runoilija Otto Varhia suomentanut ne. Ja tuota, Jussi Ojuva sitten innostui, kun hän on työväen lyriikasta kiinnostunut, niin säveltämään näitä Dan Anderssonin runoja. Ja tämä on myös tota, itse asiassa tämä koti-ikävä. Tämä on aika pitkälle, tämä on levynkin nimessä. Niin aika pitkälle tämmöinen laulelmatyyppinen, eli vähän semmoinen ruotsalaistyyppinenkin sävellys. Mä tykkäsin näistä kyllä näistä Dan Anderssonin runoista ja näistä sävellyksistä aika paljon. Mun mielestä näissä on semmoinen letkeä meno, vaikka nämä on Dan Anderssonin tekstit on välillä aika raadollisia. Mun mielestä tätä kannattaa todella kuunnella korvat höröllään. Tämä on hemmetin hieno suomennos. Mä tarkistin alkutekstejä ja Varhian suomennosta ja mun mielestä suomennoskin on loistava. Kaipaankaan syvän metsän kätköihin mökkiin suon laidassa maatuvaan. Minä vettä ja leipää söisin, jos melut ja kaasuvalon saan jättää ja seurata öisin ajan kulkua huomassa talon. Minä kaipaan kotiin laaksoon, rämenissä pihan noi ja metsän ahon sammalta vartioi.
Kanerva punertaa, kuten liekkien uhma vasten. Syys halla ja kuolemaa, missä kirkkaat perhoset tanhuun. Käy siivitsä tomua kultaa, ja laulaen kaivavat vilkkaat, kimalaiset kuohuva multaa. Luo heltessä hikoilevan, koko kansani ikävöi, jota piilavat vilu ja puute, lähitaisteluissa öi. Tulisi joku ja kaataisi, laittaisi oksan takkaan. Mieli hyvästä paukahtaisi, kuivakin oksa. Tänään heräsin 50 vuotta vanhana ja näin sammakon. Peukalon pään kokoinen hän on, eikä kovin viisas, eikä kovin viisas. Vanhana ja näin sammakon. Peukalon pään kokoinen hän on, eikä kovin viisas, eikä kovin viisas. En minä viisautta rakasta, vaan huvikseen tuosta hyppelevää elämää. En minä viisautta rakasta, hyppelevää elämää. Vaan huvikseen tuosta hyppelevää elämää. Hyppelevää elämää. En minä viisautta rakasta, hyppelevää elämää. Koti-ikävä CD on minulla tässä, mistä nyt tämä musiikkipuoli Iskelmätähti ja tähti-iskelmiohjelmassa. Ja 2016 on tämä ilmestynyt syksyllä, syyskuussa, ja täällä on tämän äänitteen tuottaja. Niin kuin niin monessa mukana tämä Harri Kumpulainen. Ja äsken kuultiin Olen 50. Harri Kumpulaisen sanat. Harri, kyllä se niin on, että se 50 on kyllä takanapäin. Se on aika paljon takanapäin, ja tämä olisi oikeastaan pitänyt nyt tehdä
kahden vuoden päästä suurin piirtein vasta, koska tämä on ainoa teksti, jonka mä muistan tarkkaan, koska se on syntynyt ja missä. Niin. Eli elokuun 7. päivä 1998 olin mökillä ja sitten nousin aamulla 7 korvissa ja kävelin ulos. Ja täytin silloin 7.8.1998 50 vuotta. Istuin siihen pihapuutarhapöydälle mökillä. Kattelin, että minkälaista ilmaa on tulossa. Ja tämä on aivan faktaa siis, että mä kirjoitin sen siinä puutarhapöydän äärellä heti silloin 7 jälkeen aamulla, kun mä totesin, että mä oon nyt 50-vuotias. Nonni. Ja se sammakkokin on ihan tosiasia. Mä oon nähnyt tämän sammakon joka, tai näitä samoja sammakoita siis, joka on vuosi mökillä. Niin. Jollain jostain syystä siellä on semmoisia peukalonpään kokoisia pieniä sammakoita aina silloin tarvitaan, että tulee jopa siihen terassille hyppelemään. No niin. Ja tämä on kyllä ihan runo, joka kaikki sisältö on niin sanotusti totta. Ja mä muistan senkin sitten, että tasan viikkoa myöhemmin, kun mä olin sen 50 täyttänyt, niin mä lähdin vaimon kanssa Kanadaan ja Yhdysvaltoihin kuukaudeksi viettämään mun 50-vuotisjuhlia. Ne ja olikin tavallista komeammat juhlat sitten, kun piti niin kauas sitten vielä lähteä. Oli, siinä oli aika paljon kaiken näköistä asiaa, kun käytiin siellä vähän vaimon sukulaisten häissä ja sen semmoisissa paikoissa. Että kulutettiin tämmöinen, mä ajattelin, että mä en koskaan pääse enää Atlantin taakse, niin ollaan nyt kuukausi. Ja hieno matka varmasti, totta kai. Oli se hieno matka niin. Onhan mä sen kerran matkustellut, mutta en sinne suuntaan. Niin, ja tämä sanoitus jäi sitten odottelemaan. Joo, mä julkaisin sen siinä mun runokokoelmassa muutama vuosi sitten, jonka Lounais-Suomen kirjailijat kustansi. Sen runokokoelman nimi oli Hoi hillotta. Niin. Ja mä en ole ihan varma, onko tämä se runo, joka jäi siitä yli tai miten siinä kävi, mutta Jussi on jo vaan sai sen käsinsä ja sävelsi sen eteen. No niin, ja nyt se on tässä. Ja nyt se on tässä levyllä mukana. Eli tällä tavalla saattaa joskus vaan sattua, että tosielämäkin tulee ikään kuin mukaan tämmöiseen levyyn. Se on hieno. Mikä on tulossa? No tulossa tässä on sitten tämä etäisyys, joka on taas edesmenneen Lassi Sinkkosen runoa, jonka myös sitten Ojuva Jussi sävelsi. Ja Jukka on sovittanut tämän biisin. Herrat soittaa siinä yhdessä. Tässä on periaatteessa kaikkiaan 4 soittajaa tässä takarajan karajan bändissä, jonkun verran jopa 5. Eli siellä on sitten Jussi Ojuvan ja Jukka Tarkiaisen lisäksi Timo Hietanen ja Valtteri Hämäläinen, jotka myös soittaa raidoilla. Ja tämä bändi esiintyy ainoastaan siellä Sodankylässä ja pohjoisessa, että tänne etelään niitä ei saa millään houkuteltu, ikävä kyllä. Mun mielestä ne on niin taidokkaita soittajia. Mutta etäisyys on myös mun mielestä hieno, erittäin hieno runo Lassi Sinkkoselta. Jostain syystä Lassi Sinkkosen lyriikka on vähän unohtunut nykylukijoilta. Lassi Sinkkosen romaanitkin on vähän unohtunut. En mä tiedä, onko niitä enää kirjastossakaan muualla kuin varastossa, mutta ei Sinkkosen tekstit ole vanhentuneet. Hän on aivan tätä päivää edelleen. Suosittelen, että haette kirjastosta Sinkkosen teokset ja tutkitte niitä huolella. Metsäisten vaarojen, lumen ja jäätyneiden järvien hiljaisuudessa. Monena päivänä olen nähnyt puuttuisten saarien nousua.
jotka ovat vain meissä. Jotka ovat vain meissä. Hän rakas, aina rinnallani. Näethän mikä meitä yhdistää. Ovelat kivat puheet ihmisjoukon on korvissamme vasken milloin vietimme me häitä. Kai kylpikirkko juhlan valossaan ja kirkko herra puhui niitä näitä, vai liekö meillä häitä ollutkaan? Me kaksin kauheata vuotta kaduilla ahdistetun kaupungin. Sinäkö jättää voisit minut yksin? Minäkö luotas joskus lähtisin? Minäkö luotas joskus lähtisin? Iskelmä tähtiä ja tähti-iskelmiohjelmassa täällä. Taiteilijavieraana on Harri Kumpulainen ja tässä tätä äänitettä katselen edelleenkin. CD Koti ikävä ja täällä tämä CDn päällikansi. Tässä Harrilta kyselin, että mitähän tämä mahtaa tarkoittaa, mutta en tiedä. Ainakin sellainen hauskainen kuva. Tässä on niin kuin kaksi puuhun tai puun kuoreen puun runkoon tehtyä niin kuin ihmistä muistuttavaa. En osaa oikein selittää. Mitä nämä mahtaa olla? Voi sanoa, että se on puuta heinää. Puuta heinää se ilmeisesti on. Mutta täällä sisäkannessa, niin täällä on sitten jo ihan aito kuva. Voisin ajatella jostain sieltä Lapin erämaa suosta tällainen, vähän tällainen suokuva. Ja, mutta siinä en sitten kyllä oikein taas käsittänyt, kun on yksi tuoli, tyhjillään oleva tuoli. Kaunis tuoli muuten, sininen. Joo, no se ehkä selviää, jos viittiin mennä vaikka Googlen kautta nettiin ja katsoa se video, joka siellä tästä on. Tai tuolikin siinä mukana ja siinä välillä jopa istutaan. No niin. Eli hakee Googlesta takarajan karajan, niin sieltä löytyy kyllä sitten lopulta se videokin. Minäkin kyllä tarkastan sieltä. En ole vielä ehtinyt tätä tarkastamaan, kun saatiin tämä Harri Kumpulainen niin nopeasti tänne, että saman tien, kun tämä levy oli Harrin taskussa melkein, niin saatiin Harri ihan sellaisella pikahälytyksellä tänne, vaikka kiirettä Harrilla olikin, mutta vähän tässä Harri joutui peruttelemaan muita menoja, niin saatiin tänne, niin, mutta kyllä katson ja sieltä tarkastelen, että mitä. Mutta tämä äsken kuultu
kaksin. Mitäs tästä? Nyt oltiin Marja-Leena Mikkolassa. Joo, se on Marja-Leena Mikkolan teksti, eikä mikään ihan uusi, mutta varsin hieno. Hienoa lyriikkaa Marja-Leena Mikkolakin on aina tehnyt, eikä missään tapauksessa vanhentunutta. Ehkä ihan niin feministinen kuin esimerkiksi Aulikki Oksasen rajummat tekstit, mutta kyllä siinä sitä semmoista naislyriikan feminististä leimakin hiukan löytyy. Mun mielestä se on hieno teksti, aika hieno biisi, kannattaa kuunnella. Mutta kun mennään tähän seuraavaan, niin siellä on kyllä sitten aitoa, sanoisinko mä, mieshenkistä, jopa vähän rujoa työväenlyriikkaa, eli se on turkulaisen Kaarlo Isotalon runo tää Vanhassa talossa. Ja Kallehan oli aikoinaan tämmöinen turkulainen ikoni, nyt hänet on ikävä kyllä unohdettu. Mutta mä oon yrittänyt tuoda Kalle esiin vähän siellä tällä, ja meillähän on Lounais-Suomen kirjailijoissa nyt menossa, kun Kalle täyttäisi 100 vuotta 2018, niin mä oon vasinnannut tämmöisen kirjoituskilpailunkin kuin uuden työväen novellin kirjoituskilpailu Kaarlo Isotalon 100-vuotisjuhliin. Mä oon myös sen tulevan kirjan toimittaja siinä, ja siellä on hyvin arvovaltainen raati takana. Me ollaan saatu joku 40 novellia tähän mennessä. Tämä vuosi on vielä aika kirjoitella ja ensi vuoden helmikuussa Kaarlon päivänä tai Kaarlon päivänä, niin se on viimeinen päivä, kun saa novelleja jättää ja sitten rupeaa raati tutkimaan, mitä julkaistaan. Ja 2018 Kaarlon päivänä sitten, kun Kalle oli 100-vuotisjuhlia viettämässä, niin silloin julkaistaan tämä kirja Kallen muistoksi, missä on siis näitä uusia työväen novelleja. Toivottavasti saadaan yhtä laadukasta kuin Kaarlo Isotalon omat tekstit aikoinaan oli, mutta tämä Vanhassa talossakin tämä on selkeästi työväenruno. Se on myös vähän muistelmaruno. Eli tyypillistä tämmöistä Kaarlo Isotaloa. Se kannattaa kyllä kuunnella myös se teksti huolella. Minä asuin silloin meren rannalla, vanhassa talossa, jonka ikkunaan ruudut olivat himmenneet kuin vanhan ihmisen silmät. Minä katsoin viherkaihisesta ikkunan silmästä merta. Se oli tyven, ei ainutkaan lintu ollut kohonnut siivilleen. Minä jätin vanhan talon, huusin rannalla ääneni käheäksi. Meri kuuli, se totteli minua. Minä jätin vanhan talon, huusin rannalla ääneni käheäksi. Meri kuuli, se totteli minua. En ollut kuitenkaan ihmeitten tekijä, vaan varjo menneestään. Pieni solu elämän ketjussa. Pieni
solu elämän ketjussa. Vanhassa talossa oltiin tässä nyt Kaarlo Isotalon runoussa tai runoudessa ja sen runon mukaan. Oltiin täällä levyllä tässä CD:ssä Koti ikävä 2016 ja täällä Harri Kumpulaisen kanssa vielä ollaan ja jatketaan varmasti tämän levyn tiimoilta, mutta vähän Harri kuitenkin en malta olla kysymättä, että onko nyt näitä uusia tekstejä tai runoja syntynyt? On varmasti, mutta... No. Pikkuhiljaa syntyy aina jotakin uutta ja mä olen jopa ajatellut, että mä haen apurahaa tämmöiseen projektiin. No niin. Jota mä oon tosi suunnitellut jo vuosikausin. Mä en viitti kertoa sitä kovin paljon muuta kuin sanoa, että se on seinähullu rajojen ylitys. Niin. Ja todennäköisesti en saa mitään apurahaa, mutta pyytäähän saa aina. Niin. Ja se on itse asiassa jo semmoinen apurahan hakemuksen täyttö on siis varsinaista runoutta. Eli mä joskus ajatellut, että kaikki tämmöiset hylkäyksen saaneet apurahan hakemukset tässä Etelä-Suomessa, niin niistä pitäisi tehdä tämmöinen antologia, jonka nimi niin. olisi Hylsyt. Niinpä. En tiedä, vaikka joskus tekisinkin. Niin. Mä olen muutakin semmoista aika outoa juttua tehnyt, mutta... Jos mennään tähän levyyn ja tähän musiikkiin, niin seuraavana täällä on tämmöinen lyhyt biisi, jonka nimi on Iltapäivää. Ja sinun runo ja tässä se nyt. On mun teksti myös 60-luvulta ja tämä on siinä mielessä vähän outo, että se on vappuna 68 esitetty laulettuna ensimmäistä kertaa Yleisradion toimesta semmoisessa Kiila 30 ohjelmassa. Se oli Unto Mononen silloin, joka sävelsi sen, ja Unto sävelsi sen mun kämpillä, 67. Hän löysi tämän runon, joka on Tanka. Ja hän sävelsi siitä, siellä Tankarunossa hän ei ole kuin yksäkestö. Hän sävelsi sen, ja sitten se löi sen mulla sen sävellyksen Unto Koura, ja sanoi, että teettähän toinen säkestö. Mä sanoin, ei siihen voi, kun se on Tankaruno, ei Tankarunossa ole kahta säkestöä. Se on se yksi runo, ja sillä hyvä... Ja Unto sanoi, että nyt kun se on musiikki, niin nyt siinä voi olla. No mä tein siihen toisen säkeistön. Ja sitten silloin vappuna 68 se esitetti Yleisradiossa siellä kiilalaistekstien joukossa ja musiikin joukossa, joka oli Unto Mononen säveltämään. Ja silloin sen sovitti Seppo Paakkunainen ja laulu Ritva Paakkunainen. Sitten myöhemmin se... levytettiin Unto Mononen sävellyksenä siis niin semmoiselle levylle kuin Tango Unton muistolle. Kaija Santakangas lauloi, Lasse Santakankaan orkesteri säästi. Ja jostain syystä tämä Jussi Ojuva nappasi tämänkin tekstin ja päätti säveltää uudelleen. Ja se on aika merkillinen esitys, kun sitten itse asiassa puuttuu soittimet. Eli tämä on jos ei nyt ihan, niin aika lähes a cappella, eli ilman taustasoittoa, ilman säästystä tehty esitys. Ja nyt se kuulostaa ihan erilaiselta kuin se Unto Mononen versio, vaikka mä siis kuullut sen kahtena eri sovituksena, jotka nekin poikkeaa toisistaan äärimmäisen paljon. Ja nyt tämä ei olekaan enää japanilainen iltapäivä, niin kuin Unto Mononen sen nimitti. Vaan alkutekstin mukaan pelkkä iltapäivä. Unto vaan sävelsi siitä vähän semmoisen itämaisen sävellyksen, niin se oli hänen mielestä japanilainen, koska se oli Tanka. Mutta Jussi on jo siitä veisasi, että se on Tanka, kaksäkestöinen Tanka. Hän totesi, että se on pelkkä iltapäivä. Mä en hiukan joskus ihmetellyt, mitä helvettiä mä oon ajatellut, kun mä oon tämmöisen tekstin kirjoittanut silloin 67. Niin. Eli mä oon ollut 19-ikäinen silloin, että tässä on siis aika kummallista, että 19-vuotias puhuu kuolemasta ja sen semmoisesta ja hirveän synkkä, kun olisi pitänyt ostaa tyttöjen perässä. Niin. No siis mä juoksen kyllä tyttöjenkin perässä silloin, mutta tämä teksti ei kyllä kerro siitä. Niin. No,
sen, kuka tietää, mitä olet silloin ajatellut, sitä emme voi sitten tietää, mutta nyt tämä iltapäivä voi olla vaikka suomalainen iltapäivä tai vaikka mikä hyvänsä. Niin se on nyt no, yleisesti ottaa vain iltapäivä ja teksti on edelleen tanka, tosin se toistuu siis tavoitukseltaankin saman tavoituksena, niin tuota toinen säkeistä, mitä tankaan ei kyllä kuulu, mutta niin kuin Unto Mononen sanoi, että nyt kun se on laulu, niin nyt siinä saa olla kaksi säkeistä. No niin, ei mitään, nyt me kuunnellaan tämä iltapäivä. Sumua tuulee, lämmin sade, kuolema kävelee. Tien varttaa tuuli puhaltaa alakuloisuuttaan oven läpi. Hiljaisuus kuulee, sateen ääni, kuolema hymyilee. Mennessään tuuli taivuttaa koiran heisipuuta, tänään aina. Iltapäivässä oltiin tässä Harri Kumpulaisen tekstin mukaan ja tässä niin kuin nyt meitä kuuntelitte, niin Harri kertoi, että sehän oli se japanilainen iltapäivä, mutta nyt tässä saatiin sitä iltapäivää viettää sitten ihan missä kukakin sitten on. On sitten vaikka Japanissa tai Suomessa tai Turussa tai Helsingissä tai missä ollaan, oltiin tässä iltapäivässä. Ja äänitteessä, mitä tässä nyt olen muutamankin kerran maininnut, Koti-ikävä ja 2016. Ja Harri Kumpulainen, ennen kuin viimeinen laulu tästä lähtee soimaan, niin tästä otat nyt vielä vähän näitä poikia, esittelet tätä äänitettä. No tämä on itse asiassa Takarajan Karajan yhtye on semmoinen vähän epämuotoinen yhtye. Siinä on kaksi varsinaista jäsentä, eli tämä Jussi Ojuva, joka on säveltäjä ja laulaa. Ja sitten Jukka Tarkiainen, joka on jonkin verran säveltänytkin tähän, mutta pääasiassa hän on sovittanut nämä biisit. Hän myös joissakin raidolla vähän laulaa. He on kumpikin tämmöisiä Sodankylästä, siis Lapin miehiä ja sieltä kotoisin ja kumpikin omalla lajillaan musiikin ammattilaisia, vaikka ne on tehnytkin päätyönsä niin kuin muissa hommissa, koska ei, niin kuin varmaan jokainen ymmärtää, niin ei siellä nyt siellä Lapin kairolla niin kauheasti ole keikkamahdollisuuksia, että musiikki sinänsä olisi elättänyt. Niin. Et siellä on ollut pakko tehdä kaikkea muutakin. Tarkiainen on graafikko, valokuvaaja. Erittäin loistava semmoinen. Jussi on tehnyt vähän kaiken näköistä hommaa, mettätöitäkin, mutta säveltänyt koko ikänsä, esittänyt musiikkia koko ikänsä.
Ja esittää edelleen nyt Jussilla kuulemma jo 100 uutta biisiä jemmassa, että katsotaan mitä sieltä tulee. Mutta viimeiseksi soitettava tästä koti-ikävä levystä, niin mitä me nyt soitetaan, on tämmöinen kuin Koditon. Se taitaa olla levyn kaikkein pisin kappale. Ja se on Dan Anderssonin runo, jonka aikoinaan siis suomensi Otto Varhia. Mä oon näitä hiukan tutkinut, niin Dan Anderssonin runoja Ruotsissa sävelletty valtavasti. Eli hän on ollut erittäin suosittu säveltäjien keskuudessa alkuteksteillään. Ja oli sitten kyllä myöhemminkin, kun Otto Varhia niitä 40-luvulla suomensi Dan Anderssonin tekstejä, niitä julkaistiin sitten suomeksi, niin myös suomalaiset säveltäjät oli hirveän kiinnostuneita näistä ruotsalaisista oikeastaan työväen runoista, työväen teksteistä. Ne on ollut suosittuja silloin ja mulla on kyllä toive, että ne tulisi suosituiksi uudelleen. Eli pois semmoisesta nykyisestä pop-iskelmämössöstä, mitä radiot suoltaa, niin mä kyllä haluaisin päästä niistä tämmöiseen aitoon tekstisisältöön, aitoon musiikkiin, musiikkielämyksiin. Mua on niin kuin suoraan sellainen tympi se, kun 3/3 sointuu ja Dimi 7. Ja sitten siihen tehdään kaikennäköistä höpö-höpö-tekstiä, joka ei kerro mistään mitään. Ja tässä levyssä taas, niin joka ainut raita kertoo tekstillä jotakin. Mutta Koditon lähtee soimaan ja Harri Kumpulainen jälleen kerran kaunis ja lämmin kiitos ja ei muuta kuin me jäädään innolla taas odottelemaan, että mitä uutta tulee Harri Kumpulaiselta, mikä seuraavalla kerralla on. Se on arvoitus. Joo, mutta jatkoa ehkä seuraa ja se on samaa mallia, millä aloitettiin, eli huonot geenit. Kiitoksia. Kiitos Harri ja kiitos kuuntelijat. Sameaa, kyläsijaa saanut en. Risakenkäni lyijyn raskaiksi saa, lokatien sadevihmainen. Lokatien sadevihmainen. Kivilinnassa varkaitten asustin, oma varjoni kumppalinain. Oli surua kuut ja vuodetkin, yöt mustat vihastain. Yöt mustat vihastain. Harrastin puukkoa kivienäs ja haavoille hymyilin. Laki viimein vuosiksi tuomion sääs, kun naisen surmasin. Täältä erota ajoin jo, kun keinuva liejun partailla veen, puki kultaan kultamo, puki kultaan kultamo.
sisin tuntoni siitä kielsi mua. Tosin vihaten elämää on karvasta veteen tukehtua ja karvasta vaellusta ja karvasta vaellusta. Miten kurjuus syvenee, viha kunnes on pohjaton. Vaikka aurinko suvi hymyilee, se karvasta, karvasta on. Se karvasta, karvasta on.